No, jos ACTA ei kiristä länsimaissa niinkään lainsäädäntöä, niin mistä siinä sitten on kyse? No siinä on kyse siitä, että kun Yhdysvaltojen johdolla länsimaat vielä 90-luvun alussa saneli kehittyville maille tämän RIPS-sopimuksen, joka koskee tekijänoikeuksia, patentteja, mallisuojaa ja muita immateriaalioikeuksia, niin silloin länsimaat pystyivät sanelemaan tällaisen sopimuksen näiden kehittyvien maiden etujen vastaisesti. Mutta sen jälkeen maailman voimatasapaino on muuttunut. Maailman kauppajärjestö WTO:ssa enää Brasilia, Intia, Kiina, tällaiset maat eivät enää suostu immateriaalisen tiukennuksiin, koska se on niiden omien etujen vastasta, koska niillä ei ole niin hirveästi suojeltavaa henkistä omaisuutta. Sen sijaan niiden pitäisi saada paljon teknistä tietotaitoa kehittyäkseen ja lisätäkseen ihmisten hyvinvointia. Ja tähän nyt sitten tämän takia, kun immateriaalioikeuksien kiristyksiä ei enää WTO:ssa saada läpi, niin kehitettiin tämä ACTA, jossa toisin kuin WTO:ssa ei ole mukana kehittyviä maita, ei ole minkäänlaisia avoimuussäädöksiä eikä yhteyksiä kansalaisjärjestöihin eikä muita. Ja sitten näiden samanmielisten länsimaiden kanssa pyritään sopimaan tällainen sopimus, joka sitten pakotetaan kaikille kehittyville maille. Tarkoituksena on tukea niihin länsimaiden henkinen omaisuus ilman mitään vastinetta ja samalla repiä mahdollisimman kova hinta kehitykselle tärkeästä teknisestä tietotaidosta. Ja kyse on myös ihmisten terveydestä. Länsimaat on häirinnyt kehitysmaiden välisiä geneeristen lääkkeiden kuljetuksia, vaikka ne lääkkeet on molemmat sekä lähtö- että päämäärämaassa laillisia. Ja tässä on tämän takia siis tosiaankin Brasilia, Kiina, Intia, Meksiko esimerkiksi on selkeästi vastustaneet näitä neuvotteluja. Kyse on siis länsivaltojen keskeisistä kauppapoliittisista intresseistä, joka on aika iso juttu. Ja siinä mielessä, jos ACTA todella pystytään kaatamaan, niin se olisi todella suuri riemuvoitto kansalaisaktivismille länsimaiden kauppapoliittisista intresseistä, joka tarkoittaa sitä, että mahtaakohan nyt kuitenkin niin onnellisesti kuitenkaan käydä. No, The Economist ja lehti muun muassa jo julistaa, että ACTA saattaa olla kaatumassa. Suuret talouslehdet sitä jo sanovat. Itä-Euroopan maissa muutamissa on pysäytetty tämä ACTAn ratifiointiprosessi, eli siellä ei tätä sopimusta nyt toistaiseksi ainakaan panna täytäntöön, mutta voi olla, että kohta pannaan, sitä ei vielä tiedä, miten se jatkuu. Mutta tosiaankin yli 2 miljoonaa ihmistä on allekirjoittanut kansainvälisen vetoomuksen. Nyt te olette täällä. Tänään järjestetään yli 200 paikkakunnalla Euroopassa tällaisia mielenilmaisuja. Ja vähintään yksi mielenilmaisu on jokaisessa EU-maassa. Tämä on todella ennennäkemätöntä eurooppalaista kansalaisaktivismia, mitä tämän ympärillä on tapahtunut. Ja tämä kyllä on jonkinmoinen sosiaalisen median voittokulku tässä on, ehkä kun miettii vaikka tämäkin mielenosoituksen järjestämistä, miten se on tullut, niin se on tullut siitä, että on ollut tietty pieni järjestäjäporukka, joka on tarjonnut tämän mahdollisuuden tulla paikalle ja ihmiset on vastanneet siihen omasta tahdostaan ja löytäneet tämän homman ja kiitoksia siitä, että olette kaikki nyt täällä. Kävi ACTAlle. Kävi ACTAn kanssa miten kävi, niin nyt on selkeää, että joku tämän Wikipedia sulki itsensä tänne sopalain takia ja muuta, niin selvästi pinnan alla kuplii kansalaisaktivismia nyt ilmassa, ja tällä kertaa myös näiden kansalaisaktivistien puolella on suuryrityksiä, eikä pelkästään niin vastustajan puolella, mikä tietysti näin kyynisesti sanoen lupaa jossain määrin hyvää meidän tavoitteille, koska nyt on Googlet ja Facebookit nyt sitten osittain samalla asialla tässä asiassa, ei toki kaikissa muissa. Mutta tosiaan, kävi ACTAlle miten kävi, niin tämä on suuri voitto kansalaisaktivismille tämä päivä, 200 paikkakunnalla protesteja. Ja me toivomme, että ACTA kaatuu, se on täysin turha sopimus, piratismin vastainen sopimus, joka ainoastaan lukitsee länsimaiden lainsäädännön yhä hankalampaan tilanteeseen ja on keino yrittää estää väistämätöntä rakennemuutosta viihdeteollisuudessa ja keino yrittää pakottaa länsimaat niiden etujen vastaiseen kauppasopimukseen. Eli Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA!
hyvä mediahuomioissa eilen saatu kyllä. Ja nyt tehdään niin, että just niin kuin tehdään energialle voidaan täällä hengailla ja sitten saa tulla puhumaan mikrofoniin, megafoniin, jos on jotain tärkeää sanottavaa. Eli ilmeisesti ainakin toi Idistön Harri meidän puolueen joukosta myöskin, joka on tuolla Tampereelta saakka tänne tullut, niin aikoo voisissa ilmeisesti haluaa sanoa pari sanaa. Hyvä Ahto! Kiitos Ahto! Hei, onks teillä kylmää? Onko? Mulla on! Miksi te ootte täällä? Mitä me vastustetaan? Mitä? Mitä? Monia vuosia valmisteltu sopimusta, mistä kenellekään ei kerrota mitään. Hienoa, että me ollaan nyt täällä. Epädemokraattinen paskasopimus! Tätä sopimusta on valmisteltu kammioissa, luolissa, kaikenlaisissa suljetuissa paikoissa. Kun siitä on jotkut yrittäneet saada tietoa ulos, niin eipä ole onnistunut. Kuinka moni teistä on lukenut sen sopimustekstin? Onko ketään? Muutamia? Hyvä. Ja varmasti paljon museammat on lukenut siitä erilaisia artikkeleja, kansalaisjärjestöjen tulkintoja, hyviä artikkeleja, hyviä selontekoja. Mä oon lukenut sen tekstin, se on hyvin hämärä. Sitä tullaan varmasti erilaisissa oikeusasteissa vielä katsomaan, mitä se oikeasti tarkoittaa, kun maa yrittää tulkita samalla tavallaan. Niissä neuvotteluissa, niissä tulkinnoissa raha puhuu. Siellä eivät puhu kansalaisoikeudet. Sen vuoksi meidän täytyy varmistaa, että kun sopimustekstejä kirjoitetaan, ne tehdään demokraattisesti, ne tehdään avoimesti ja ne tekstit ovat selkeitä. Tietää kukaan mikä tarkoitus tällä aktalla on. Kuten Ahto sanoi, se on vaan kauppapoliittisia intressejä, mutta kansalaisten hyvinvoinnin ja oikeuksien näkökulmasta sillä ei ole mitään funktiota, sillä ei ole mitään mielekästä funktiota. Se ei paranna kenenkään luovan työn tekijän oikeuksia. Se ei takaa yhtään lisää rahaa luovalle alalle. Se ei takaa yhtään enempää rahaa brändien omistajille, vaan se on pelkkää kauppapoliittista pelleilyä. Meidän pitäisi olla ylpeitä, olkaa ylpeitä, että te olette täällä, koska tämä sopimus kaatuu, kun me vaan pidämme sitä tapetilla. Tämä ei lopu tähän. Puola jo kaatoi sen, toinen maa, ja Saksa pisti sen jäähylle. Kohta Suomikin. Tämä on historiallista. Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Stop ACTA! Yeah! Onko lisää puhujia? Laitetaan mikkiä. Mä kuulin tosen Kepusanan, kun on pelottavan näköinen, en tarkoita pahaa. Edellinen puhuja puhui, että kaikki on kiinni rahasta. Ja mä oon siinä täysin samaa mieltä. Raha soi tässä asiassa, raha soi terveydenhuollossa, raha soi kaikkialla. Kuinka moni teistä tietää, miten raha oikeasti toimii ja kuka sen luo? Käsiä ylös. Jumalan kautta, tää on hienoa. Näin moni. Mä voin antaa vinkin, valtio teistä luo, vaan yksityiset pankit. Miten voi olla mahdollista, että ihmisten terveys mitataan rahassa? Miten voidaan taidetta mitata rahassa? Ihmisten onnellisuus! Ihmisten onnellisuutta, hyvinvointia. Tämmönen ei ole se, mitä minä haluan. Enkä usko, että kovin moni teistäkään haluaa. Tulkaa ihmeessä Occupy Helsinki-leiriin keskustelemaan näistä asioista. Tämä on vähintäänkin mielenkiintoinen aihe keskustella. Stop ACTA! Stop ACTA!